Hyvä Emil. Se oli yllättävän kova. No niin, Ryan. Ja Stevin Eronen voitti matolla 1. Ja nyt ottelemassa Ryan Korpiaho, Mikko Österka. Käsillä se duuni. Matolle 1 valmistautuu. Painava. Ui. Timo Järvinen, Julius Salas. Joo, sinne vaan pillistä kiinni. Jaloilla hyvä kontrolli. Ja jalka sinne, just noin. Ja pään kautta, pään kautta ja ranteen kautta. Sieltä revit ja tulee. Just noin, hyvä. Hienoa, Ryan. Matolla 3, Miro Valima osoittautui paremmaksi. Ja nyt paineltaan Meija Pyöriä, Noora Jokinen. Ja kolmas matolle valmistautuvat Pohjois-Sari Niemelä ja Niemistä. Ja ykkösellä voitti Ryan Korpiaho ja nyt aloittavat Timo Järvinen, Julius Sala ja ykkösmatolle valmistautuvat